Vain 33 sekuntia tekee Sarista Ilen vanhemman sisaruksen. Heidät yhdistää syntymämerkki. Puuttuvat keskisormet. Elämä alkoi traagisella tavalla. Suurella vääryydellä heidät erotettiin. Sari ja Ile kasvoivat tietämättä toisistaan. Tarkkuus, keskittyminen, yksityiskohdat, suunnaton kilpailuvietti kertoo kuitenkin molempien sielun maisemasta. He ovat oman piirikuntansa jousimestareita vuodelta 1987. Ja nykyään alansa parhaita käsityön ammattilaisia. Kun yksi sormi puuttuu, muut sormet tekevät töitä senkin edestä. Sekoita. 1, 2, 3. Tämä tarinoita vanhoista elokuvista Helsingistä kesästä. Sekoita. 1, 2, 3. Tämä maisemista, kaduista, voimakkaista pareista. Sari ja Ile eivät ole koskaan tunteneet olevansa kokonaisia, mutta yksi pieni hetki voi muuttaa kaiken. Kun kaipuu, saa vastauksen. Uskomme tarinoiden voimaa. Radio Nova.